Predator Fishing Finland on kalastusmatkailuyritys, joka tuottaa asiakaslähtöisiä kalastusopaspalveluita Etelä-Suomen alueella sekä myös mökkimajoitusta kalastajille Kotkan saaristossa. Päätavoitteenamme on yrityksen kansainvälistyminen ja ulkomaalaisten kalastusmatkailijoiden kanavointi Kymenlaaksoon. Kymenlaakson alue on erittäin monipuolinen kalastuskohteena. Täältä löytyy meri-, joki- ja järvikalastusta, ja se kiehtoo ulkomaalaisia. Meillä on sen lisäksi erittäin runsas haukikanta, ja se on monen ulkomaalaisen kalastajan silmissä haukiparatiisi. Hain Leader -yritys tukee oman varustelun kalastusveneen ja trailerin hankintaa. Tämän avulla pystyn tarjoamaan laadukkaat ja turvallisia hetkiä vesillä. Minun mielestä Leaderin toiminta ja tuet ovat tärkeitä. Leaderin henkilökunta auttaa kehittämään omaa toimintaa ja mahdollisesti tukien hakemisessa. Tervetuloa Kymenlaaksoon nauttimaan maailmanluokan kalastuselämyksestä. Yeah.